Mitä helvettiä? Missä minä olen? Missä mä oon? Mikä toi on? Mitä tää on? Miksi maassa on verta? Miksi täällä on risti? Hei! Hei! Herätkää, kaveri! Miten tää on päätynyt tänne? Mitä? Eikö täällä oo peili? Mä heräsin just kauneusunilta. Oliko toi? Onks toi verta? Mun pitää pestä kädet. Ei! Kaverit? Mikä toi on? Sanoit susta kaveri. Mä en edes tunne sua. Come on. Oi vit. Toivottavasti joku teistä osaa käyttää kasetteja. No jo on surkeaksi mennyt. Tervetuloa. Ette varmaankaan tiedä, missä olette. Miisa, Markku, Pauliina, Lili, Simpukka, Justin, Christian. Haluaisin pelata peliä. Jokainen teistä on täällä syystä. Teillä on tasan 2 tuntia aikaa löytää avain, jonka olen piilottanut jonnekin tänne. Teidän kalloihinne on asetettu mikrosirut, jotka räjähtävät 2 tunnin kuluttua. Käyttäkää aika viisaasti. Ja varautukaa parin sidequestiin. Simpukka! Kerro, että tämä on vain pilaa. Tämän on pakko olla pilaa. Voi Pauliina, mä todella toivon. Jos on, niin mä en kyllä ainakaan ole vastuus sitten. Voi luoja, auta minut pois täältä. Minä tiesin, hän todella on läsnä kaikkialla. Onks toi pölyä? Mitä? Milloin täällä on viimeksi imuroitu? Mitä likaa toi on? Onks toi verta? Mikä toi on? Crazy ass bitch! Lili, taidat olla aika siisteiden päällä, vai mitä? Pari viikkoa sitten, muistatko kun kuulit oven takaa selkeitä kamppailun ääniä? Minun on pakko auttaa. Mutta auttamisen sijaan jänistit, koska et uskaltanut koskea likaiseen oven kahvaan. Tänään tehtävänäsi on pestä hampaasi tällä vessaharjalla. Ja annoin lisätiedoksi. Minulla oli tänä aamuna melkoinen ripuli. Jos kieltäydyt tehtävästä, saat kuolettavan sähköiskun. Ei. Joo, okei, aika ällöä. Aina vaikeina hetkinä. Muistakaa Jeesuksen Kristuksen kokemaa tuskaa ja saatte siitä voimaa. Hyvä on. Minä yritän. Ei, en pysty siihen. Tämä on kyllä tosi huono pränkki. Jeesus, auta minua! Voi ei! Piano. Voi ei. Saan nyt huonoja muistoja tästä. Vuosi sitten olit vastuussa pianonsoitto-osuudesta oman isäsi hautajaisissa. Sitten soitit väärän nuotin ja samalla epäkunnioitit isäsi muistoa. Nyt tehtävänäsi on soittaa sama kappale tällä pianolla, jonka koskettimiin on asetettu piikkejä. Jos teet yhdenkään virheen, saat tavata isäsi aiemmin kuin ajattelitkaan. Ei.
Ai. Ei ole tainnut harjoitella tarpeeksi. Olisi pitänyt soittaa Jumalan kämmenellä. Joo, mun on nyt pakko etsiä peili. Mä en tiedä, miltä mun hiukset näyttää. Voi simpukka. Vaikuttaa siltä, että tämä peli rankaisee niitä, jotka ovat tehneet jotain väärin. Mutta mitä sinä olet tehnyt? Mitä minä olen tehnyt? En ymmärrä. Miksi me olemme täällä? Tehdäänkö semmoinen lupaus, että mitä tahansa se onkaan, niin me pysymme ikuisesti parhaina ystävinä. Totta kai, simpukka. Sinä olet ikuisesti paras ystäväni. Siis, eikö täälläkään oo peiliä? Oletko sinä semmoinen femboy? No hei, mä voin olla ihan mitä sä haluat. Mitä? Luoja varjelkoon. Sinulla on vielä toivoa päästä oikealle polulle. Jos vain käännet katseesi luojaa kohti. Miksen kääntäisi katsettani sinua kohti? Senkin komistus. Jumala, annathan anteeksi. Minulla on epäpyhiä ajatuksia. Oi, hän... Kuka on tehnyt täällä pizzataikinaa? Justin, muistatko, kun kuukausi sitten eräs tyttö kysyi sinua treffeille? Mutta kieltäydyit. No, tiesitkö, että se tyttö oli minun pikkuserkkuni? Hän itki tämän tapahtuman jälkeen seuraavat 3 päivää. Väitätkö, että minun kaunis pikkuserkkuni oli liian ruma sinulle? Ulkonäkökeskeisyydesi on myös sydämesi. Siksi tänään tehtäväsi on käyttää tätä kaulinta lyömään naamasi tunnistamattomaksi. Jos et suorita tätä, niin kohtalosi on varma. Siis tää ei voi olla totta. Minun kauniit kasvoni. Mitä minä nyt saan tyttöjä? Ai. Lyö kovempaa! Ai. Outs. Outsis. Olit liian hidas. Oi, No, en minäkään ehkä tuon kanssa olisi mennyt treffeille. Mutta sinun kanssa kyllä menisin. Wow, kuinkahan teräviä nämä ovat? Pauliina, muistatko, kun 2 kuukautta sitten menit normaalin vessan sijaan invovessaan? Tänään tehtävänäsi on kävellä näiden piikkien päältä. Ken tietää, ehkä tämän jälkeen sinulla onkin pätevä syy käyttää invovessaa. girl, mä uskon sinuun. Sä pystyt siihen. Pauliina, onko sä kunnossa? Elossa ollaan, simpukka. Mitä? Olevi? Ei! Mitä? Mä en tiennyt, että sulla on jo poikaystävää. Poikaystävä? Ei! Tässä on seurakuntamme pappi, Olevi. Pystynkö jotenkin auttaa? Voi. Sean, muistatko kun viime seurakunnan kokouksessa aiheena oli Beyoncé? Mutta sinä väitit, ettet pidä kyseisestä artistista. Luulisi sinun tietävän. Että rehellisyys on yksi tärkeimmistä kristittyjen arvoista. Koska kristittyjen pääarvot eivät näytä olevan sinulle hyvin tärkeitä,
Tänään tehtävänäsi on sytyttää pappi tuleen. Jos et suorita tehtävää, uskosi koituu kohtaloksesi. Kirjaimellisesti. Säkin kuuntelet Beyoncé? Mä tiesin, että me kuuluttiin yhteen. Ei, Uolevi! Luoja, jos nyt olet siellä, anna minulle jokin merkki, en halua tehdä näin. Wow, Christian. Mä olisin oikeasti nähnyt missä potentiaalia. Mikä toi on? Hei, mitä? Markku, sinä olet työksesi parturi kampaaja. Viime viikolla sinulle saapui asiakas, joka tahtoi ruskeaksi värjätyt hiukset. Et kuitenkaan kuunnellut ohjeita, joten hiukset päätyivät sen sijaan blondeiksi. Tämä laite repii kylkiluusi irti, ellet kohtaa virettäsi ja juot tätä purkkia bleachia. No mut eiks mä kuolen nopeammin, jos tää repii mun kylkiluut irti? No mut oon mä kyllä aina halunnut tietää, miltä tää maistuu. Curiosity killed the cat. Voi meidän on pakko päästä täältä pois. Simpukka, jolle paljasta tekoasi, tämä kettinki kiristyy kaulasi ympärillä lopulta tappaen sinut. Mitä tekoa? Simpukka, puhu mulle! Ei. Oi ei. Pauliina, mä tapoin sun siskon. Tää on vaan vitsi, eikö niin, Simpukka? Eikö niin? Mä oon niin pahoillani, Pauliina. Mä oikeesti, mun ei pitänyt tehdä sitä, mutta... Mä en halua kuulla enää yhtään enempää. Tytöt, tiesin, että voin luottaa teihin. Nyt alkaa teidän viimeinen pelinne. Se on hyvin yksinkertainen. Vain yksi teistä selviää hengissä. Hei Pauliina, älä tee sitä. Oikeesti mä en tarkoittanut sitä. Mun oli pakko tehdä se. Turpa kiinni. Vittu! Pauliina, kuka toi on? Anna kun kerran. Sinä kohtalokkaana päivänä, kun erehdyin käyttämään invovessaa. Eräs henkilö murtuneen jalan kanssa oli jonottamassa invovessaan sillä välin kun minä olin siellä. Pian ymmärsin tehneeni väärin, kun hän mullisti maailmaani opetuksillaan. Hänen nimensä on John Kramer. Ja muuten tiesin, että siskoni kuolema oli itsepuolustusta, sillä minä olin se, joka alun perin yllytti hänet tappamaan sinut. Sinä olit se, joka alun perin vakuutti minulle, että invovessojen käyttö oli okei silloin tällöin. Toivottavasti nyt sinäkin ymmärrät virheesi. Taas kerran, kiitos opetuksistasi, John Kramer. Olen sinun lojaali oppilaasi, loppuun asti. Pauliina, en voi uskoa tätä. Miten sinä saatoit? Miten sinä voit olla samalla puolella tuon murhaajan kanssa? Murhaaja? Minä en suvaitse murhaajia, ja minä en ole koskaan murhannut ketään. Te olette itse aiheuttaneet kohtalonne. Juuri niin. Game over.